Tervehdys! Näin sitä on itsenäisyyspäivästä selvitty, vaikka onko se nyt ihmekkää, jos 106-vuotiaalla on bileitten jälkeen vähän käynnistysvaikeuksia seuraavaan aamuun tai seuraaviin päiviin, mutta täällä ollaan ja liput liehuvat taas tällä kertaa YK:n ihmisoikeusjulistuksen vuosipäivän merkeissä. Linnanjuhlissa tapahtui taas kaiken näköistä ja julkisessa kuvassa ehkä hämmentävintä on tällä kertaa ollut tämä tapaus tuplakättelijä, eli kaveri, joka ilmestyi kättelyjonoon illan aikana kahdesti. Herra tietää miksi, syy ei kai ole vielä selvinnyt, itse veikkaan vedon lyöntiä, mutta se on tietysti myös hämmentävää, että edes presidentin kanslia ei ole oikein muistanut, että mitään vastaavaa olisi koskaan tapahtunut. No, semmoinen on tietysti tapahtunut, että aikoinaan Ilta-Sanomien toimittaja, joka oli linnassa siis töissä eikä kutsuvieraana, ilmestyi tuohon kättelyjonoon Koivistojen aikaa, ja hän oli tietysti nykyisin kirjailijana tunnettu Jari Tervo. Palkansaajien keskusjärjestö SAK antoi hallitukselle ultimaatumin, että ensi viikon puoliväliin mennessä pitäisi käynnistää todelliset neuvottelut kaavailuista työelämäuudistuksista tai sitten alkavat toisenlaiset toimenpiteet, eli päivän mittainen lakko olisi sitten uhkaamassa torstaina. Nyt kun osa näistä työelämäuudistuksista on jo tuolla eduskunnan käsittelyssä, niin ei tässä kyllä kauheasti merkkejä näy siitä, että mikään osapuoli olisi antamassa periksi, joten näinköhän tulevalle presidentille käy niin kuin Kekkoselle, jolle ensimmäisen virkapäivän kunniaksi 1956 osui sitten kohdalle samana päivänä alkanut yleislakko. Eduskunnan pääsihteeri tulee jälleen kerran suojelupoliisista, nimittäin suojelupoliisin päällikkö Antti Pelttari valittiin eläköityvän pääsihteerin seuraajaksi. Eduskuntaa vähän niin kuin Seppo Tiitinen aikoinaan, ja nythän tässä on sillä tavalla mielenkiintoinen ja hauskakin tilanne, että jos eduskunnan varapuhemies Paula Risikko jostain syystä täysistunnossa kaipaisi juridisia neuvoja, niin hän voi kysyä niitä sitä vierestään serkultaan, eli pääsihteeri Pelttarilta. Täällä Helsingissä, kun on suorastaan ihanteellinen talvisää, mitä nyt vähän tuulee, mutta -5 ja valkeaa joulua pukkaa vaihteeksi, ja onneksi niin on tietysti välillä vähän vaikea muistaa, että maailmassa on näitä ilmastohuolia, ja tällä kertaa YK:n ilmasto, tai pitäisikö sanoa ilmastointikokous, on käynnissä Arabiemiraattien Dubaissa, ja nyt moni on jo tietysti vähän ärhennellyt siitä, että mitä järkeä siinä on, että lennetään ympäri maailmaa sinne Dubaihin. No, on tietysti niinkin, että vaikka se kokous olisi täällä Helsingissä tai Brysselissä, niin jostakin päin ympäri maailmaa sinnekin pitäisi lentää. Ja jos nyt tätä ihan posin kautta ajatellaan, niin voisiko ajatella niin, että vaikka se vähän hämmentää, että TV-uutisissakin näytettiin, että Dubaissa on tämmöinen hiihtokeskus sisähallissa ja laskettelurinne, niin ehkä se kuitenkin on niin, että jos siellä ulkosalla on 40 astetta lämmintä, niin sen ymmärtää, että jos se siitä vaikka 5 tai 10 astetta vielä nousee, niin ei ole enää kellään kivaa. Tässä ilmastokokouksen alla Suomi ja monet muut maat kiirehtivät ydinvoiman lisärakentamista niin, että ydinvoimaa pitäisi kolminkertaistaa vuoteen 2050 mennessä. Ja mikä mielenkiintoisinta, niin tässä porukassa oli mukana myöskin aikoinaan kansanäänestyksellä ydinvoiman hylännyt Ruotsi. Elämme outoja aikoja.